No, mutta moro pitkästä aikaa. Se on suurleuka täällä ja yllättävä ratkaisu oluttestin aika. Joskushan voi juoda hyvää olutta ilman, että se on hirveän vahvaa. Ja siinä on nyt tämmönen Lehe Demstable Mini DDH-IPA. Mini. No, se ei nyt tarkoita sitä, että tämä on jotenkin pieni tämä tölkki. Tämä on ihan normi 0,3 hyvännäköinen purkki, mutta se on vain 3,3%. Se ei välttämättä tarkoita, että olut on huonoa, mutta olen kyllä juonut muutamia näin mietoja oluita, jotka on aika mauttomia tai jopa huonoja. Ja lähdetään nyt kokeilemaan, että onko Lehe onnistunut tässä tavoitteessa tehdä mieto, mutta hyvänmakuinen täyteläinen olutnautinto. Ja tässä on oikeastaan ne kaikki rakennusaineet, mitä hyvässä oluessa pitääkin olla. Eli ohramallasta vehnää ja sitten pieni miinus ruismallasta. Miksi? Se ei ole selvinnyt koskaan, miksi ruista pitää laittaa olueen, se on pahaa, mutta tarina jatkuu hyvien puolelta. Galaxy Idaho 7 ja Mosaic humaloita. Se ei voi mennä pahasti pieleen. Jos ruis on osuudeltaan pieni, niin sit se ei todennäköisesti hirveän paljon haittaa. Melkoinen kuoha. Ja värihän on aika kiva. Ei tästä nyt ruista ero kuohua kyllä aika hyvin. Annetaan olla sen hetki tuossa vaan siis. Se on vähän laskenut ja näyttää tuossa näytöruudussa vähän tummemmalta. Se on oikeastaan aika vaalea, kivan näköinen ja mukavan tuommoinen pehmeän näköinen. Tuoksu sen sijaan on ihan roteva. Siinä on kyllä humalaista ja maltaista. Minusta tuntuu, että se ruis saattaa tästä vähän puskea läpi tästä tuoksusta, mutta ei se kyllä juuri tuossa värissä näy. Tai ehkä näkyy yleensä vaan missä on ruista, niin on vähän tummempia tai punaisempaa kääntyviä. Oho, no nyt voi kyllä sanoa, että niin, tää on aika hyvä. Eipä uskois, että on vaan 3,8. Tää menisi ihan helposti. Ei lähdä kutoseen, mutta joku 4,5-5. Sillä välillä. Tosi hyvä makuinen. Ei se ruis häiritse yhtään. Tosi pehmeä, selkeän humalainen. Isoja kuplia suhteellisen vähän. Eli se pikkasen niin kuin toi poreilu tuossa kuohahtaa heti ensi alkuun, sit se alkaa häviämään ja jäljelle jää semmoinen hyvä tunnelma. Maltaiden puolesta maku on aika kepeä, onneksi huomaamaton ruis. Ja muuten toimii. Ei uskois, että tää on näin mieto alkoholilta. Mutta kyllä varmaan, jos toi ruismallas puuttuisi, jos olisi vaikka korvattu kauralla, niin kyseessä olisi paljon parempi ollut. Ei tämä ole silti sellainen niin kuin hirveän suuri yllättäjä tai innostaja. Yllättäjä ehkä siinä mielessä, että yllättävän hyvää näin miedoksi. Mutta ei tämä nyt ole sellainen, että täytyisi heti saada lisää näitä. Mulla on kaapissa muutama vielä ja aion ne kyllä hörsiä pois oikein hyvin mielin. Ihan kivan makuinen, sellainen niin kuin perushyvä mieto. Joskus joku puutarhatöiden ohella tai rankan työpäivän jälkeen ehkä, jos haluaa yhden ottaa, niin tämmönen voisi olla sopiva ratkaisu. Näillä päästään 6,1, että ei nyt sinänsä häppönen, mutta varsin juotava ja suunmukainen kiva otsikko. Näin mennään, kiva kun katselit tämän videon ja taas sitten tässä on toinen video. Moro!